Puskee pallon väljemmille vesille. Aldair Hernandez ja Jana Roope riskille sanaa sijaa tuossa kamppailussa. Uudestaan Krebs. Äijälä. Jysäytti pallon kertaalleen ylärimaan Vepsu pelissä tiistaina. Nyt Florian Krebs, jolla on kova laukaus. Se kova laukaus nähdään siinä. Sitten on Roman Jeremenko paikka. Koskinen pallo maaliin ja Honka johtaa 1-0. Roman Jeremenkolta mahtavaa malttia ja Otso Koskinen villitsee kotiyleisön kauden toisella maalillaan. Honka 1-0 johtoon. Kaikki odottavat hänen laukovan. Vielä näkee, kuinka Koskinen pyytää palloa paremmassa paikassa. Loistosyöttö siirto viereen ja Koskisen viimeistely, se on kliininen. Se on sitä kliinisyyttä, mitä Honka on tällä kaudella kaivannut. Vaikka siihen Jesse Östö vielä venyttää ja saa hieman jopa sormenpäitään väliin, niin